Kauden neljäs Pufftrail Tour Finlandin osakilpailu käytiin Pyhätunturilla. Osallistujia eri matkoilla oli 830, mikä on uusi ennätys. 5, 4, 3, 2, 1, go! VTTF-matkana oli 21 kilometriä. Naisten ykköseksi juoksi Mari Lahelma, joka pinkoi uusien, soraistettujen pätkien siivittämänä reittiennätyksen 1.58.19. Oikein hyvältä tuntuu. Vielä vähän hämmentynyt olo, mutta hyvällä maalissa. Mikä sitä olosta hämmentyneen tekee? Nämä on vielä vähän uusia kokemuksia. Tämä oli mun toinen polkujuoksukisa, niin on ihana päästä tänne fiilistelemään tunnelmaa ja nauttimaan upeasta tapahtumasta. Mites tuo sateen tekemä liukkaus? Oliko siitä sinulle harmia tänään? Kyllähän siellä vähän joutui varovasti kivien päältä menemään. Ja aika tosiaan soisia pätkiä, että välillä oltiin ihan polvia myöten siellä vedessä. Mutta onneksi haavereilta vältyttiin. Kyseessä oli vasta Lahelman elämän toinen polkujuoksukisa. Ensimmäinen oli heinäkuun alussa Nuts Ylläs-Pallaksella, jossa hän sijoittui 37 kilometrillä kolmanneksi johdettuaan kisaa vielä muutama kilometri ennen maalia. No, kyllähän se vähän ketutti siinä vaiheessa, mutta se nälkä jäi seuraaviin kisoihin, sitten pitää vähän treenata myös näitä pidempiä matkoja. Mutta tämä 2.1 tuntui tähän väliin sopivammalta kuin 3.7. Lahelma on 29-vuotias ja asuu Espoossa. Hän väitteli viime vuonna lääketieteen tohtoriksi ja hänellä on vahva liikuntatausta. Se juoksusta, kyllä ihan silleen juoksusta löytyy pidempää taustaa ja koripalloa on pelannut ja innokas ryhmäliikkuja myös olen. Onko polut nyt saanut sinusta niskautta? No kyllä se vähän siltä vaikuttaa. On tää tosi siistiä. Myös miesten puolella nähtiin reittiennätys, kun Lari Takanen pysäytti kellot aikaan 1.34.34. Hän ratkaisi kisan edukseen heti alkumatkasta. Alkuun aika semmonen tiukka toi nousu ja sit mä olin etukäteen vähän suunnitellut, että mä passailin sinne, mikä se on se karhujuomalampi vai mikä se on. Ja ei se sit, mä päätin, että kyllä meiltä Haalamäkeen heti kun ollaan mäen päällä, niin kokeilin, että lähteekö kukaan mukaan. Ja ei lähtenyt ja sen jälkeen aika yksinäinen reissu. Millä se on mennä siellä yksin, kun ei ole niinku vetoapua ja muuta? No vähän se vähän sellainen, että pystyy pitämään niinku riittävää vauhtia, ettei mene siihen mukavuusalueelle. No tänään se meni aika paljon siihen mukavuusalueelle, mutta se nyt oli riittävää. Semmoinen, että jos pitäisi jotain ruveta yksin jahtaamaan, niin se voisi olla vähän haastavaa. Että on se vaikeampi yksin pitää vauhtia. Reitti oli soraistettu. Oliko se nopea? Oli se varmasti, mitä kerkes katsella siellä, että oli niitä kivikkopaikkoja, mihin oli vedetty soraa, niin kyllä se nopeuttaa totta kai sitä. Ei tarvi alamäkeä jarrutella. Sade teki reitistä varmasti liukkaa. Millaista se oli? No paikoin oli aika mutasti ja pirun liukasta. Mut sit nää tietty hiekotetut painot on tosi niinku hyviä. Eihän se nyt sade siihen mitään vaikuta, mutta siellä missä on mutaa ja kiveä, niin kyllä sai ihan kielikeskiön suuta mennä. Komea voitto Pufftrail Tour Finlandin osakilpailusta. Miltä se tuntuu? No se aina hienoa tulla voittajana maaliin. Se ei se podomissa jäi kolmanneksi, niin täytyy se kerran vuotia voittaakin. Mites muut nämä osakilpailut, vieläkö mieli vetää vaikka Nuuksioon, Aulangolle tai Vaaroille? No, kyllä se mieli tekis lähteä, mutta Aulanko jää väkisin väliin, kun mä lähden sinne Golden Trail Tourin sinne Pohjoismaiden finaaliin, se on samaan aikaan. Ja sit noi suunnistuskisat painaa päälle myös, että saa nähdä, ehkä Vaarat, ehkä ei, tuskin. Sulla on ollut jalka hyvin syönnillään tänä vuonna. Sä oot pitänyt kympinkin selään tuonne 31 minuutin päälle. Mikä se on mahdollistanut näin hyvän kunnon? No jaa, se oli varmaan kun satsas sinne, vähän yritti sinne Vuori-MM:iin ja kipus sitä mäkeä, niin yllättäen rupes radalla ja tielläkin kulkemaan. Ja varmaan se, että kun työelämä aloittiin, niin tuli vähän järkeäkin siihen harjoitteluun, kun ei voinut tehdä sitä sun tätä, vaan piti panostaa laatua enemmän määrä. Mitä odotuksia sulla on sieltä Golden Trail-osakilpailusta? No Jyllille en pärjää, mutta sen jälkeen jos olisi paras suomalainen.